No niin, meillä on taas pitkästä aikaa Kuvakarju-podcastin aika. Tsekataan noi huhtikuun elokuvat, mitä mulla tuli katsottua tänään. Kanavalla tosiaan on ollut hiljasta. Nauhoitushetkellä mä katsoin, että 9 päivää sitten on tullut se Tähtien sota-arvostelu, jonka mä tein viimeksi. Nyt ei ole tullut sellaisia inspiraatioita tehdä, mikään sellainen mulle tärkeä TV-sarja ei ole pyörinyt, mistä olisi pitänyt tehdä jaksosta arvostelut. Ja sitten mä oon nukkunut pommiin kaikista presseistä varmaan 3 viikkoa ja ei ole vaan jaksanut niinku millään nousta viime päivinä. Mutta sellaista se on joskus, mulle ei makseta tästä, joten kukapa siitä voisi suuttuakaan. Mutta toivotaan, että tässä joku päivä taas iskee inspiraatio ja alkaahan sitten ensi viikolla se Tähtien sota Obi-Wan Kenobi-sarja, jota mä odotan kyllä innolla tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että en pääse ennakkoon katsomaan jaksoja, mutta jotain siistiä kuitenkin mulle itselläni on siitä tiedossa varmaan. Katsotaan näette sitten parin viikon päästä, että toteutuko suunnitelmat. Ennen kuin käydään listan kimppuun, niin muistutan teitä kuitenkin, että painakaa niitä peukkuja, että ne oikeasti auttaa YouTuben algoritmia, sitten suosittelee näitä muillekin. Ja totta kai tilaa nappia, se kellon painaminen, niin sitten saatte aina tiedot uusista videoista, kun niitä tulee. Ja sitten totta kai parasta kaikista olisi se, jos porukka oikeasti jakaa sitten näitä videoita vaikka somessa. Instagramissa on tosi helppo laittaa mennä vaikka sen mun tilille Kuvakarju, sit katsoa siellä näkyy ne kaikki mun postaukset, laittaa siihen vaikka omaan storyin siitä, helppo jakaa, jos haluaa tukea mun kanavaa ja pistää vähän sanaa eteenpäin, että täällä tällainen kaveri puhuu Marvelista, että välillä on jotkut näyttänytkin kavereille ja on tullut hyvää palautetta ja mä oon siitä todella kiitollinen ja mä oon kiitollinen kaikille, jotka laittaa tuonne viestiä alas, että teitä on niin törkeän paljon, tai sitten muita kautta on juttelee. Muistutan tässä välissä myös, että mä totta kai tämän oman kanavani lisäksi, niin mähän teen Leffahullu Niken kanssa Marvel Podcast Suomi nimistä podcastia, jossa puhutaan yllättäen Marvelista. Meillä on just tullut jaksot niin Moon Knight-sarjasta ja uudesta Doctor Strangeista, niin käykää siellä katsoa hyviä keskusteluja. Samalla käydään läpi myös aina Marvel-maailman uutisia, että mitäs kaikkea siistiä onkaan tulossa. Joten ehdottomasti kannustan vilkaisemaan sinne. Ja niin, samalla tsekatkaa myös totta kai mun partnerini Leffahullun niin kanava, että hänelläkin tekee loistavaa työtä sen lisäksi, että meillä on niin se yhteinen Marvel-podcast Suomi. Ja totta kai käykää tsekkaa leffamedia.fi, että se on huikea sivusto, jolle on koottu mun ja Leffahullun lisäksi. Siellä on Popcornitesko, siellä on Mikä Homma podcast, ja siellä on Leffaulistia, ja siellä on Elokuvan taikaa, ja Filmikelaa, ja kaiken maailman upeita elokuvafaneja puhumassa elokuvista eri muodoissa, podcastissa, blogissa, videoilla. Mut joo, mitä mä katsoin huhtikuussa? Onhan se huhtikuussa 4. kuukausi. Mä kävin kielikulpuluokan, niin eihän mä osaa numeroita enää. Ei kun siis kuukausia suomeksi. Enkä kyllä ruotsiksikaan, että ei sen puoleen. Jasso. No, ensimmäinen päivä käytiin kattoo mun elokuvaryhmän kanssa. The Batman. Mä tykkäsin siitä toisellakin kerralla tästä uusimmasta Robert Pattinsonin tähdittämästä Matt Reevesin ohjaamasta lepakkomieselokuvasta. Edelleen siinä on tiettyjä ongelmia, joista mä puhun mun arvostelussakin, että se Batmanin arki ei ole ehkä ihan niin sulava kuin olisi toivonut ja tällä lailla. Alussa se synkkyys se tuntuu vähän siltä, että se on vähän liiankin itsetietoisuuden puutetta, mutta tosi kokonaisuudessaan on todella viihdyttävä elokuva, ei voi muuta sanoa. Ja mullahan on tietenkin Batmanista arvostelu kyllä, että olette kaikki varmaan sen nähnyt. Sillä on yli 300 klikkiä, että ihmisiä näytämme kiinnosti mun ajatukset lepakkomiehestä. Seuraava päivä siitä mä katoin yhden kivenkovan kotimaisen klassikon nimeltä Varokaa heikkoa jäitä. Heikkoa jäätä.
Eli tämä vanha kunnon pikkukakkosen jälkeen silloin tällöin talvisin tullut varoitus PSA näistä heikoista jäistä, jossa se karhu menee sen veteen ja se traumatisoi lapset yli kaiken. Mä en edes muista, miten mä päädyin sen katsomaan. Mä mun mielestä niin kuin googletteli jotain tästä Camilla Mikvicistä, joka on niin kuin niiden hahmojen suunnittelija. Ja tykkään muutenkin hänen, niin kuin hänellä on upea, niin kuin, tavallaan vähän semmoinen niin kuin omituinen tyyli, mutta lapsekas ja tällainen. Ja päädyin sitten netissä jotenkin katsoa tai uudestaan. Ja sitten mä olin sillä, että ei vittu, tää on niin kuin edelleen niin kuin maailman paras animaatio ikinä tietenkin. Ja varokkaan heikkoja jäitä. Ja se on hupaisa, kun sitä ei ole löytynyt Letterboxista. Mun piti itse lisätä se menemällä ensin. Mikähän se oli niinku, se ei ole IMDb, vaan se on toinen joku movie database tai joku tällainen. Lisätä sinne varokkaan heikkoja jäitä, että mä saisin Letterboxdiin. Jos käytätte Letterboxdia, niin käykää merkkaamassa varokkaan heikkoja jäitä. Ihan vaan, että se niin kuin ei katso sieltä, että ihmiset tietää, että se on oikea elokuva. Mutta niin. Joo, mä katsoin sen, ja se on aivan huikea edelleen, siis mitä ihmettä, söpö tyyli, hauska, ja mulle selvisi, että se tapahtui itse asiassa siellä leäällä, koska siinä näkyy, että se paikka, minne menee, niin se on Tohlopirannan studio, joka on siis, tarkoittaa jotain Mediapolista, joka on tässä ihan mun vieressä, ja Tohlopijärven, niin kun silloin kun käyn koulussa vaikka näitä videoita editoimassa, niin aina kuljen Tohlopijärven, ja periaatteessa se on se rakennus, missä ne sitten lämmittelee, on se Mediapolis. Se on vähän erinäköinen, voita googlailla, että se ei ihan niinku, otettiin taiteellisia vapauksia siinä animaatiossa. Saattaa kuulostaa uskomattomalta, niin tekeekin. Mutta joo, varokkaan heikkoa jäätä edelleen, ihan huikea animaatio. Sitten Disney Plus tuli katsottua The Wonderful Spring of Mickey Mouse, eli Mickey Hiiren ihmeellinen kevät. Mä oon puhunut näistä Mickey Hiiri näistä uusista pätkistä aiemminkin, että kevät on samalla lailla kuin se talvipätkäkin aivan huikeeta animaatiota, tosi hyvää niin kuin läppää huumoria ja aivan niin kuin silleen mehukasta. Sekoittaa jotenkin niin hyvin tällaista nykyaikaista meemeettisyyttä ja sitten niin kuin tällaista vanhanaikaista ilkikurisuutta ja se animaatio aivan lennokasta ja siis ihan oikeasti siis se Mickey Hiiren ihmeellinen maailma TV-sarja Disney Plusasta, Wonderful World of Mickey Mouse, sitten nämä lyhärit, eli Wonderful Winter, ihmeellinen talvi, ja Wonderful Spring of Mickey Mouse. Käykää tsekkaamassa ihan varmasti. Sitten oli tietenkin tämä vuoden suuri odotetun elokuva. Hän sanoi sarkastisesti. Eli Morbius, jossa morbattiin ihan niin kuin olan takaa. Ja pakko sanoa, että niin kuin mä en hirveästi morbannut tätä elokuvaa, että se ei ollut mun mielestä niin kuin tarpeeksi morbaattinen. Ja niin kuin se tuntui tavallaan siltä, niin kuin, että ne ei yhtään niin kuin, ne leffan tekijät olisi niin kuin, välittänyt morbaamisesta tai silleen niin kuin, tämä kuitenkin on niin kuin, Morbius sellainen, että se ansaitsee niin kuin, elokuvan ihmisiltä, joille morbaus on niin kuin, kaikista niin kuin, sydän asia ja niin kuin, tämä leffa ei morbannut yhtään ja sen takia niin kuin, mä oon tuolla Letterboxissa niin kuin, laittanut sille vain yhden tähden ja siitäkin voitte kuunnella niin kuin, mun oman tai katsoa mun sen leffan normaalin arvostelun, ja sitten voitte käydä myös katsoa niin kuin Marvel Podcast Suomessa, jossa mä varoitan leffahullulle, että miksi tätä, niin kuin, tätä ei kannata katsoa, että jos niin kuin, vaikka kuinka morbauttaisi, niin ei kannata, että se on niin kuin ajan hukkaa vaan. Mutta ajan hukkaa ei ollut Pan's Labyrinth, eli Panin labyrintti, onko se suomeksi ihan vaan, vai Faunin labyrintti, enpä ihan varma, mutta tämä Guillermo del Toron jo klassikoksi muodostunut espanjalainen elokuva oli erittäin vaikuttava, siis niinku, visuaalisesti aivan niinku, törkeä upea, se fauni siinä on niinku, aivan fantastinen, sitten siinä on se mörkö, jolla on ne silmät käsissä, ja herää oikein mielenkiinto, että millaisinkohan niinku, taruihin nämä perustuu nämä tarinat tässä, ja sit siinä on niinku hyvin mielenkiintoinen se semmonen, niin siinä on se fasisti-isäpuoli, joka on paikalla, ja jotenkin tosi niinku mielenkiintoinen se tarina. Mä en ole itsekään ihan varma, että niinku ymmärsikö mä ihan kaikkea siitä, mutta jotenkin siinä ehkä tuli semmonen olo, niinku miten tällaiseen niinku, kauheeseen maailmaan, niinku miten lapset ei kuulu sinne, ja miten ne sitten niinku mielikuvituksen avulla hakee niin kuin pakopaikkaa siellä. Jotain sellaista mä sain siitä irti.
Sitten oli toi norjalainen leffa, The Innocence, joka oli siis tämmönen niinku pieni kauhuleffa, joka tuli nähtyä pressinäytöksessä. Ja sitten muistan, että se oli niinku ihan hyvä. Mulle jäi aika vähän loppujen lopuksi mieleen siitä kuitenkin, että niinku 3 tähteä mä oon sille tossa Letterboxistakin arvannut. Siitä löytyy kyllä arvostelu. Mitä siinä oli? Siinä oli hyviä lapsinäyttelijöitä, ehdottomasti. Siinä oli muistakin se, että se niinku, mikä tässä oli niinku se allegoria tai metafora, mulla jäi niinku, mä en oikein päässyt siihen kiinni, että vaikka se olikin jännittävää välillä ja mielenkiintoista ja ne lapset oli hyviä näyttelijä tällä lailla, niin tuntui, että mä en päässyt siihen itse punaiseen lankaan kiinni. Mä en tiennyt, että mikä tässä on se niinku opetus tai se moraali, joka olisi niinku, mä tykkään silleen tollasissa kauhuelokuvissa siitä, kun niistä löytyy jotain niinku silleen pintaa syvempää, niin kuin on ehkä nähnytkin jossain mun arvosteluissa, että siinä Pahan hautoja oli tosi hyvä mulle. Mä tykkään Jordan Peelen leffoista tosi paljon. Robert Eggersin leffoista totta kai ja tällä lailla. Että siinä mielessä mä en päässyt sieltä Innocenceen kiinni niin kovaa kuin mä olisin halunnut. Sitten oli yksi vuoden parhaita, Tytöt, tytöt, tytöt. Siitä löytyy arvostelu mun kanavalta, mutta siis mitä siitä... Mitä muut siitä voi sanoa, mitä mä en siinä videolla sanoisi, että käykää katsoa se video, mutta siis aivan huikea tällainen niin kuin kasvutarina tällaisesta 3 nuoresta naisesta ja niiden elämästä. Ja miten heillä on kaikilla omat ongelmansa. Ja puhutaan hyvin niin kuin, rehellisesti just niin kuin parisuhteista ja ystävyydestä ja seksistä ja tällaisesta. Ja se on niin kuin, tosi, tosi hyvä vaikuttava elokuva. Ne naispääosat on aivan huikeita kaikki 3. Oikein niinku kaappaa niinku sen, ja ne hahmot on jotenkin kirjoitettu niin hyvin, että niinku yhdenkään niissä tarina ei ole tylsä tai millään lailla, että niinku ei tule koskaan sellaista oloa, että mä olisin halunnut tietää niinku lisää tästä, että älkää kertoa tästä, vaan se on aina niinku okei, hei, mitä tämä hahmo nyt tekee, tosi niinku mukaisesti tempaava, eli tytöt, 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 käykää katsomassa ihmeessä elokuvateattereissa, ehdottomasti se arvoinen, nätisti kuvattu myös. Sitten oli Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore, eli ihmeotukset, Dumbledoren salaisuudet. En mä tiedä, mitä mä jaksaisi tuosta sanoa, koska se oli niin sellainen niin kuin meh. Siinä oli jotain siistejä juttuja, Jude Law oli hyvä. Jotenkin tuntui, että niin kuin, kun aika on mennyt siitä, niin vielä vähemmän on alkanut arvostaa, eikä se mun alkuperäinen arvostelu ollut positiivinen, että voitte käydä katsoa sen, mutta jotenkin niinku, niin, se tuli, se meni, hyvin mitään sanomaton elokuva sanoisin. Ei oikein ollut mitään sellaista niinku vahvaa, purtavaa. Ei samalla lailla ihan niinku kuvottavuuteen asti kuin Morbius, mutta niinku, tässä oli kuitenkin edes jotain ehkä sellaista niinku, että se oli ihan viihdyttävä sillä lailla, että sitä katto, mutta silleen, niin kuin, että siihen ei päässyt tarpeeksi syvälle niihin hahmoihin ja tällä lailla. Mitähän muutakaan siinä oli, mun mielestä ei ihan tarpeeksi niin kuin, taikamaailman hienouksia esitellyt ja tällä lailla se noin kömpelö. Tuntui, että ketään ei kiinnostanut olla siellä paikalla. Sitten mä mainitsin tosi äsken, niin kuin, että Robert Eggers, kauhuohjaaja, yksi mun suosikkiohjaaja, tällaisista nykypäiväisistä, hänellä on tehnyt vasta 3 pitkää elokuvaa, ja hänen ensimmäisiä niin lyhyt elokuviaan niin kuin laitettiin YouTubeen, Hansel and Gretel, eli Hannu ja Kerttu elokuva, siis tuon vanhaan satuun perustuva lyhyt elokuva, hän teki sen, niin kuin, tässä hän meni niin taakse kuin olleen voi, eli se on niin kuin mykkäelokuva, mustavalkoinen, tällainen, vähän haki sellaista, niin kuin, sen ajan niinku 1900-luvun niinku alun sellaista kauhuvibaa siihen. Viihdyttävä, tuntui hyvin Eggersmäiseltä, sanoisinko, että just sellaista niinku vanhaa aikaa ja sellaista niinku, mutta ei voi sanoa, että olisi millään lailla niinku häikässy, että niinku se tuntui ehkä vähän sellaiselta niinku harjoitukselta, ehkä semmoiselta, että niinku opiskelijaelokuvalta, että hei, että tehdään nyt tällainen, niinku kokeillaan näitä vanhoja tekniikoita ja saadaanko aikaan ja tällä lailla, ja
Sille, että se mielenkiintoista katsoa, että en mä sitä niinku, kun mä suosittelen niinku vilkaisen, jos, varsinkin jos Eggersistä tykkää, ja sit kun se on niin helppo löytää, niinku se on YouTubessa Hansel and Gretel ja Robert Eggers, niin varmasti löytää sillä, että niin, niin. Siinä myös vilkaisuarvoinen, mutta jos ei niinku lähtökästä niinku ei tykkää vaikka Eggersin tyylistä tai ei ole sellainen niinku kiinnostusta, niin ei se kyllä niinku maailmaa mullista millään tasolla. Niin, sit mä yritin katsoa näitä parhaan elokuvan ehdokkaita. The Power of the Dog. Se oli tosi hyvä. Ihan syystäkin on niinku saanut paljon tällaista kehua ja pohua. Et siis siinä niinku oli tunnelmaa ja siinä oli niinku tällaista just sellaista niinku rauhallista aikuismaista menoa, mistä mä tykkään, että annetaan niinku kohtausten menneen ja puhutaan sellaisista niin kuin vaikeista asioista. Tässä oli hyvin pitkälti niin kuin semmoinen maskuliinisuus, kuvattiin sitä. Ja niin kuin, oli, siinä oli niin kuin tosi mielenkiintoinen dynamiikka, että niin kuin, miten se nyt sanoisi, että siinä on Kristen Dunstin hahmo, menee naimisiin Jesse Plemonsin hahmon kanssa. Jesse Plemonsin hahmon veli on tämä Benedict Cumberbatchin hahmo, joka sitten ei oikein tykkää yhtä, että sinne tulee uusi nainen taloon ja sitten tämä Kristen Dunstin aiemmasta avioliitosta tämä poika, niin hän vähän niin kuin, jota esittää, mikä ihme sen nimi on, se esitti Nightcrawleria tuossa X-Men Apokalypsessä. Cody Smith McPhee, joku, olisiko ollut niin, hyvää työtä he tekevät kaikki kyllä, siis niin kuin, osa on vähän hillitympiä, osa vähän voimakkaampia, mutta niin, niin hän vähän pelkää tätä Benedict Cumberbatchin hahmoa, ja sitten kuitenkin jossain vaiheessa niillä alkaa tulla vähän semmoista bondausta, ja se on niinku hyvin semmoinen niinku mielenkiintoinen, ja siinä, niinku, siinä on tällainen pieni niinku, LGBT-elementti, satinkaari-elementti siinä taustalla, mutta miten se niinku sujuu siihen ajankohtaan ja siihen niinku, syvästi toksiseen maskuliinisuuteen, mitä se kertoo siitä, miten, mitä he ajattelevat naisista, miten niinku syvällä se tavallaan se toksinen maskuliinisuuden kulttuuri on niin kuin ihmisissä, miten ei osaa edes itse, että sitä ei edes huomaa, että se on niin sisäistettyä, että sä et välttämättä, niin kuin, ei tää välttämättä tämä Benedict Cumberbatchin hamu edes älyä, miten niin kuin, huonosti se kohtelee ihmisiä, ja sitten samaan aikaan se on niin katkera maailmalle, että se tavallaan niin kuin, on aseistanut sen jossain määrin, ja se on, niin kuin, tuntuu niin kuin, silleen, todella moniulotteiselta. Ja sit siinä on loppu, joka on jotenkin niin semmoinen, niinku, että ou, sä sit teit sen. Ja niinku, se oli jotenkin sellainen niinku, hyvällä tavalla iskevä. Nyt mä puhun tästä, niin alkaa tekemään mieli katsoa se uudestaan melkein. Et siis, The Power of the Dog löytyy Netflixistä. Siellä on myös kiva Making of-dokkari siitä. Semmoinen spesiaali Netflix, mitä joskus tulee. Ja joo, kehun, joo. Sitten toinen parhaan kuvan voittaja ja parhaan näyttelijän, ei parhaan kuvan ehdokas ja parhaan näyttelijän voittaja, King Richard. Eli tämä, missä Will Smith näyttelee Richard Williamsia tätä. Serena Williamsin ja Venus Williamsin isää. Aika kerrassaan niin kuin toimiva, mukaansa tempaava tämmöinen elokuva tällaisesta isästä, jolla on vahva suunnitelma ja vahva visio hänen lastensa tulevaisuudesta. Se on tosiaan näiden Williamsin siskosten, niin kuin, he ovat siinä olleet tuottajia paljon mukana, joten niin kuin, hyvin sellainen siinä mielessä ehkä ihannoiva kuva heidän isästään. Mutta niin, niin siinä tietenkin sit liittyy myös sellaisia niin kuin, mustien amerikkalaisten niin kuin, kulttuuriaspekti, jota ei välttämättä niin kuin, muuten ajattele. Että jos mun on helppo niin kuin, ajatella, että ehkä tämä on vähän liiankin ihannoiva, mutta sitten samaan aikaan kun tietää, että se on niin kuin, heidän kulttuurissaan niin, kuin, niin tärkeä asia, jos niin kuin, isä oikeasti onnistuu, koska niin kuin, puhutaan paljon siitä, miten Amerikan mustaa vähestöä niin kuin, pidätetään syyttäjä tällä lailla, että ihmiset jää ilman ja heidän isiään ja se, että niin kuin, tämä Richard Williams oli niinku koko ajan läsnä, koko ajan kannusti lapsiaan, ja vaikka niinku, siinä helposti katsojana totta kai kyseenalaistaa sen, että niinku, niin, mutta halusiko ne lapset sitä, niin tuntui, että siinä oli semmoinen hyvä fiilis sillä niin, että ehdottomasti niinku kehun se arvoinen elokuva, ja kyllä sen katsoo, mutta niin, niin
ei ehkä yllä ihan sama, että se on kuin ne parhaat elokuvan ehdokkaat. Okei, sitten oli dokumenttielokuva The Aristocrats. Aristocrats kertoo, niin se on vuodelta 2005. Ja se kertoo maailman likasimmasta vitsistä. Eli The Aristocrats on siis tällainen vitsi, millä koomikot naurattaa toisiaan. Ja mä kerron sen, niin kuin miten se vitsi rakennetaan. Se alkaa aina samalla lailla. Eli mies menee kykyjen etsijän luokse ja sanoo tälle, että hei, mulle on sulle aivan loistava esitys, mun perheen esitys, uusi show, laitetaan se lavalle. Ja sitten se kykyjen etsijä vastaa, okei, millainen se esitys on? Sitten tämä mies alkaa kuvailemaan sitä. Ja tässä vaiheessa niin kun tämä vitsin kertoja lähtee irrottelemaan aivan kunnolla. Se keksii tämän shown ja sen niin kun peruselementtejä on muun muassa ulosteet ja kaikki muut ruumiin eritteet, koira, koko perhe, insesti, eläintimmin sekaantuminen, joskus saattaa olla väkivaltaa ja siis pointti on se, että yritetään tehdä mahdollisimman kuvottavaa vitsiä, se joka jatkuu ja jatkuu. Ja sitten kun se vihdoin niin kun päättyy, niin sitten se tulee aina sama lopetus, että kykyjen etsijä on sitten aivan niin kun tuohtunut ja ei keksi mitään muuta sanottua, että okei, miksi sitä sanotaan? Ja sitten tulee punchline. The aristocrats! Aristokraatit! Ja se on aina sama ja se ei ole edes kovin hyvä punchline, koska se vitsi on nimenomaan siinä, että sä kuvailet semmoisen niin kuin maailman ällöttävimmän niin kuin tällaisen muka shown, jonka ne perhe siellä muka lavalla tekisi. Ja, siis tämä dokumentti vaan kertoo siitä tästä vitsistä ja miten niin kuin koomikot kertoo sitä toisillaan. Siinä näytetään esimerkkejä, ne kertoo erilaisia variaatioita siitä. Ja mun piti heti sen jälkeen niin kuin lähettää mun kaverillekin oma variantti tosta vitsistä, jossa oli vähän erilainen punchline, mutta niin. Jos tykkää sellaista tosi likaisesta huumorista, niin kannattaa ehdottomasti katsoa toi The Aristocrats-dokumentti esim. Kirjastosta varmaan voi löytää. Ei se nyt mikään ihan täydellinen ole, koska niin siinä ei kuitenkaan ole hirveästi mitään syvällisempää, mutta se sai sen tämän vähän mun ajattelemaan myös sitä, että missä mun oman huumorin rajani menee esimerkiksi niinku tällaiset niinku insesti paskassa ryöpyminen, tällainen se on tarpeeksi absurdia, että mä pystyin nauraa sille, mutta siinä vaiheessa, kun niinku, kun se oli sitten 2000-luvun aika, jolloin niinku oli semmoinen typerä muoti-ilmiö, että pitää kaikkea pilkata, ja siinä yhdessä vaiheessa mennään niinku tosi rasistiseksi ne vitsit, siinä vaiheessa mulla ei enää niinku naurattanut, että mä, siinä vaiheessa se menee komikassa semmoinen niinku konsepti kuin alaspäin lyöminen, ja sitä mä en niinku arvosta, että se on niinku periaatteessa kiusaamista, mutta niinku, se on myös mielenkiintoinen myös dokumentti, että se tavallaan haastaa katsojan miettimään omaa huumoria, omaa huumorin rajuja. Ja, että ehdottomasti niinku suositus, jos vaan niinku jaksaa kuunnella tällaisia kuvottavuuksia. The Aristocrats vuodelta 2005. Sitten katsoin vähän Martin Scorsese ja vähän jeesustelua. The Last Temptation of Christ vuodelta 88. Willem Dafoe esittää Jeesusta ja totta kai siis niin, lähtökohtaisesti niin Jeesuksenhan pitäisi niin kuin, olla ehkä jonkun Lähi-idästä tulevan näyttelijän suorittama, koska Jeesus ei ole valkoinen missään tapauksessa, mutta koska se on Willem Dafoe, niin vähän niin kuin silleen kiikun kaakun. Mutta siis, ja toi oli 80-lukua, niin silloin ei ehkä tiedetty paremmasta. Vahva elokuva, todella hyvä. Näytti hyvin mielenkiintoisella tavalla niin kuin, Jeesus Kristuksen tällaisena inhimillisenä hahmona. Ja perustui hyvin vahvasti ilmeisesti siihen, miten niin kuin, saatana houkutteli sitä silloin siellä aavikolla jossain vaiheessa Raamattu. Ja siitä tehty niin kuin, vähän venytetty sitä ja siinä on niin kuin, silleen, tosi hyviä, mielenkiintoista niin kuin, kuvata se vähän silleen, inhimillisempänä. Sitten samaan aikaan siinä tulee niin hyvin se Jeesuksen kapinan luonne, jossa se niin kuin, riehuu jossain palatsissa ja tällä lailla. Ja, siis se oli vaan niin kuin, mielenkiintoinen tapa kuvata tätä niin kuin, tällaista
hahmoa, joka on niin kuin aina opetetaan meille, kuinka täydellinen hän on ja tällä lailla. Ja, tämä vaan teki siitä niin kuin jotenkin tosi rikkaamman, ja vaikka mä en ole itsekään niin kuin, uskovainen tai millään tavalla, niin se oli super mielenkiintoista vaan katsoa sitä. Että ehdoton vahva suoritus, The Last Temptation of Christ, Kristuksen viimeinen kiusaus. Yhtäkään niin kuin sellaista ruokakiusausta siinä ei näy, että ei hätää, että kaiken maailman Janssonit ja kinkkukiusaukset ja muu paska niin on poissa tästä leffasta, että ei hätää, uskaltaa katsoa. What's Opera Dog? Elikkä, en muista mikä oli suomen käännön nimi, What's Opera Dog? Klassikko animaatio vuodelta 1957 Luunitunsia. Tätä oli ehkä hypötetty vähän liikaa mulle, koska se ei jotenkin iskenyt niin hyvin, että se on niinku upeasti animoitu totta kai, ja siinä on niinku ikonista niinku fiilistä, kun se, onko se Elmeri, se metsästäjä, huutaa sieltä, että kill the rabbit, kill the rabbit, kill the rabbit, ja tällä lailla, mutta niin, se ei vaan naurastanut mua niin paljon, kuin mä olisin ehkä toivonut, ja tällä lailla. Mutta sitten taas, mikä on aivan ikoninen huikee, on One Froggy Evening. Ja se on se animaatio, josta on ehkä nähnyt meemejä tai pätkejä, kun siinä on se tanssiva ja laulava sammakko, joka laulaa tätä biisiä, tätä Hello my darling, hello my time girl. Ja siis se tarinahan menee One Froggy Eveningissä silleen, että tämmönen työmaalla työskentelevä mies löytää jonkun tällaisen mystisen arkun, jossa se löytää tällaisen niin kuin sammakon, ja yhtäkkiä tämä sammakko alkaa laulaa ja puhua, ja tämä mies ajattelee, että ei herra jumala, että mä rikastun tällä puhuva ja laulava sammakko, ja sitten se vie sen niin kuin salaa sieltä pois, hiipii, vie kykyjä etsiä luokse, aristokratit, ja sitten no se sammakko ei tietenkään suostu esiintymään tälle kykyjä etsijälle, ja selviää, että se ainoastaan esiintyy silloin, kun tämä tämän elokuvan päähenkilö näkee sen, ja sit siellä on tämmönen niinku vittumainen tämmönen, tai samankin tämmönen niinku kaosjumala suorastaan tämmönen niinku, koska se vaan niinku pilaa tämän miehen elämän, ja lopussa sit turhautuneena se vie sen takas sinne, ja sit siinä on niinku aivan huikea tämmönen loppuhuipennus vielä lopulta, joka on niinku todella, todella hyvä. Eli vahva suositus One Froggy Evening, eli yksi sammakkoinen ilta. Mä en muista, mikä virallinen Suomessa olisi. Sitten mä katsoin elokuvan The Thing, se jostakin. Eli tää John Carpenterin vuoden 82 mestariteos. Kurt Russell, tosi hyvä. Siis upeat tällaiset niin kuin erikoistehosteet. Siis se hirviödesignit on aivan huikeen upeita siinä. Vaikea edes kuvailla, koska se on niin kuin sellainen elokuva, joka vaan niin kuin, sä olet kattoa ja se vaan vie mukanaan ja etenee niin kuin todella silleen voimakkaasti ja pitää sut niin kuin viihdyttää sua ja mielenkiintoinen koko ajan, kun ne joutuu siinä miettimään, että kukas meistä onkaan nyt se pahis ja se, miten niillä menee ihan pasmat sekaisin ja alkaa ylireagoimaan ja tällä lailla. Ja joo, mä en tiedä oikein, miten muulla tavalla edes kuvailla sitä, mutta siis syystäkin niin kuin klassikkoja. Tekee mieli katsoa se uudestaan, että pitää hommaa varmasti Blu-ray siitä hyllyyn. Sitten mä katsoin ton pari vuotta sitten tulleen Charlie's Angels-elokuvan, joka oli ilmeisesti reboot tai legacy sequel niille aiemmille TV sarjalle ja elokuvalle. Se oli itse asiassa ihan tehokas semmonen, niin tehokas sellainen pieni vakooja toimintaleffa. Siinähän oli hyvät pääosat, oli Kristen Stewart ja herranjestas. Se, joka esittää tätä prinsessa Jasminea tässä Aladdin remakeissä. Miksi mä en muista sen nimeä? Mut joo, hän ja sitten oli joku kolmas. Elizabeth Banks ohjas ja näyttelee siinä myös mukana Boss Limmista hahmoa. Se oli vaan niinku semmonen viihdyttävä semmonen niinku elokuva, joka on hyvä laittaa vaikka illalla pyöriin, kun ei oikein ole muuta tekemistä ja viihtyy sen parissa. Ja ei sitä jää miettimään millään lailla, mutta niinku semmonen aika tehokas tietää tismalleen, mitä tekee. Että, oli siinä jotain niinku
Ei se siis mikään mahtavaa ole, että mä antoin sille 3 tähteä, että ei sit jää mitään niin kuin miettimään pitemmäksi aikaa varsinaisesti. Toiminta oli välillä ehkä vähän sellaista, niin kuin, just sellaista mukiin menevää, mutta semmoinen ihan fine, sellainen niin, perushyvä leffa. Samoin kuin myös Mothering Sunday, joka tuli katsottua silloin pressissä. Ja sitäkään mä en ole ajatellut yhtään tässä viimeisen kuukauden aikana. Siitä löytyy arvostelu mun kanavalta. Mä muistan, että siinä oli vähän sellaista ongelmaa, että siinä oli niinku takaumia, jossa oli omia takaumia ja tällä lailla. Ja se oli vähän silleen niinku... tuli mieleen se, että joku sanoi, että joo, että se tehdään sen takia, laitetaan elokuvan aikajana sekaisin, koska muuten se tarinan niinku heikkous paljastuisi. Tuli ehkä mieleen siitä vähän, koska... siitä ei jäänyt mitään. Semmoinen, jos tykkää semmoista vanhoista pukudraamoista, niin sit saattaa iskeä kovempaa. Sitten mä katsoin Coen-veljesten elokuvan Raising Arizona, jossa tämä Nicolas Cage oli pääosassa. Joo, tykkäsin aika hyvin. Kertoo siitä, kun hän ja hänen puolisonsa eivät pysy saamaan lapsia, joten he päättävät kidnappaa lapsen ihmiseltä, joka on just saanut, oliko se 5. Ja näiden perheen, tämän, jolta varastaan, heidän sukunimensä on siis Arizona, ja sen takia se on siis Raising Arizona, sen elokuvan nimi. Hyvin viihdyttävä tällainen kummallinen elokuva tällaisesta ihmisistä, jotka päättää sitten toteuttaa sen todella huonon idean. Ja samaan aikaan siinä oli myös jotain hellyttäviä aspekteja, sellainen niin kuin, vähän sellaista omituisempaa, erikoisempaa komediaa. Ja kyllä mä arvostin Raising Arizonaa. Katsoisin uudestaan, ostaisin Blu-rayn. Sitten tuli katsottua Disney Plusa tosiaan toi Fresh, tänä vuonna tullut tällainen kauhutrilleri. Se on just semmoinen, että jos niin kun mun sana riittää, niin kattokaa se. Se on semmoinen, että mitä vähemmän siitä tietää, niin sen parempi. Mutta sitten samaan aikaan kyllähän niin kun markkinoinnissakin kerrotaan jo, että mistä siinä on oikeasti kyse. Ja kerrotaan kaikissa kuvauksissa tällä laillakin. Mutta Fresh on superhyvä, 1 vuoden parhaita. Suosittelen lämpimästi. Tietenkin jos on jotain trikkereitä, niin kannattaa katsoa etukäteen. Ja siitäkin leffasta löytyy arvostelu mun kanavalta. Sitten on Big Trouble in Little China. Tuli katsottua taas vähän lisää. Carpenteria, John Carpenteria ja Kurt Russellia yhdessä. Big Trouble in Little China on vaan niin kuin siis puhdasta hyvää aikaa. Mitä muuta siitä voisi sanoa? Siis niin kuin se, ehkä vähän laahaa siinä, kun siirtyy tämän toisesta näytöksestä kolmanteen, mutta niin kuin, pausissa on niin kuin niin viihdyttävä, niin absurdia. Siis, siinähän pitää tietää, että siinä oli taustalla tämä, että siihen aikaan oli niin kuin Yhdysvalloissa tämmöinen niin kuin kung fu mania oikein menossa, että haluttiin niin kuin, porukka katsoi paljon niin kuin dubattuja tällaisia Hongkong-leffoja, ja sitten tietenkin iso studios halusi niin kuin rahoittaa niitä, ja sitten niin he antoi John Carpenterille niin kuin tilaisuuden tehdä sellaisen, ja sitten niin, kun kukaan niin kuin studion väki ei ilmeisesti ollut paikalla katsomassa niitä kuvauksia tai mitään, niin Carpenter sitten teki ihan mitä haluaa, ja se, siis se mikä Big Trouble in Little China pitää tietää on se, että se tavallaan niin kuin pilkkaa just sitä niin kuin, tällaisen niin kuin, miten sanoit, se on niin kuin tällaisen valkoisen amerikkalaisen tapaa ottaa joku tällainen niin kuin, vaikka just niin kuin aasialaisten tällainen niin kuin spesifikki asia ja tehdä siitä oma versio, koska siis siinä siis se Kurt Russellin päähenkilö, mikä ihme sen nimi on, se sanoo sen aina silleen Jack jotain, oliko se? No, mutta ei sillä ole väliä, mutta semmoinen niin kuin, vähän pässi jätkä. Ja, siis pointti on se, että se on niin kuin, melkein koko elokuvan ajan niin kuin, aivan hyödytön oikeasti, ja se ei koskaan tiedä yhtään mitään. Ja se on tavallaan niin kuin, se vitsi siinä, että niin kuin, sillä on pari ehkä semmoista sankarihetkeä, mutta todellisuudessa se elokuva päätyisi ihan samalla lailla ilman sitä hahmoa. Ja sillä lailla se tavallaan niin kuin John Carpenter siinä vähän niin kuin, nauraa tällaiselle valkoisen pelastajan niin kuin stereotyypillä, ja siis se on siinä myös huikea, että se oli tehty jo niin kuin vuonna 86 julkaistu tollainen elokuva, jossa niin kuin pilkataan asioita, joista niin kuin nykyään puhutaan edelleen. Sitten mä katsoin ton David Fincherin Zodiac-elokuvan. Kertoo siis Zodiac-tappajasta tästä
salaperäisestä sarjamurhaajasta, joka ei koskaan jäänyt kiinni. Ja hyvin semmoinen mukaansa tempaava ja intensiivinen elokuva, joka kertoo niinku tällaisesta pakkomielteestä. Ja siinä on hyvä, tosi hyvä se, että tämä tagline, mikä tälle elokuvalle annettiin, miten se olikaan, että niinku, kuolema ei ole ainut tapa, jolla murhaaja voi viedä sun elämän. Kun se kertoo just siitä, miten tämmöinen niinku, sarjakuvapiirtäjä sanomalehdessä obsessoituu tästä Zodiac-tappajasta, haluaa niinku selvittää se, ja se ei niinku vuosia sen elämästä menee siihen, että se vaan pohtii sitä ja yrittää niinku selvittää sitä, ja sit se on poliiseja, jotka yrittää tehdä parhaansa, siinä on toinenkin reporteri, ja sit niinku se, miten niinku käsittämätöntä se on tavallaan, että sitä ei vaan saada kiinni, ja se on todella hyvä niinku vahva kuvaus tuollaisesta pakkomielteestä ja siitä, ettei kun ei osaa päästä irti toi Zodiac. Tosi erittäin, erittäin hyvä leffa. Ihan erittäin hyvä oli myös Tucker and Dale vs. Evil, joka on siis tämmönen kauhukomedia, jossa Tucker ja Dale on tällaisia, kun on tämmöisiä amerikkalaisia redneck-juntteja ja tällainen nuori soporukka tulee heidän tontilleen ja sit siinä alkaa vahingossa käydä kaikkea ikäviä vahinkoja, kun ne luulee, että nämä juntit on sellaisia murhaajia, mitä näkee jossain niin kuin leffoissa, jossain justiinsa tällaisessa tyyliin Texasin moottorisahamurhaajassa tai jossain tällaisessa, ja siitä tavallaan niin kuin vähän pilkataan, ja sitten samaan aikaan sanotaan ehkä jotain ennakkoluuloissa ja tällä lailla, että se oli, niin kuin, se oli tosi hyvä, kun se oli hirveän hauska, hirveän väkivaltainen, mutta sitten se oli vähän sydäntäkin mukana, että ehdottomasti vahva suositus, Tucker and Dale versus Evil. Sitten tuli katsottua tosiaan Robert Eggersiä, ensin The Witch ja sitten The Lighthouse, hänen herran kaksi ensimmäistä pitkää elokuvaa. Molemmista löytyy arvostelut mun kanavalta, että käykää katsomassa ne, koska ne on aivan huikeita leffoja. The Witch esitteli mut kauhugenreillä ylipäätänsä silleen, niin kuin ensimmäinen, joka sai mut, aina voi olla hyviä. Ja niin, niin siinä mielessä tosi rakas elokuva mulle, että en mä sano niistä tässä enempää, että käykää katsoa ne mun kokonaiset arvostelut mielellään. Ja sen lisäksi, että mua alkaa väsyttää tämä puhuminen, kun ne ei siinä käy, kun alkaa tällä niin kuin 10 yöllä tekee podcastia. Mutta tuntuu, että jos mä en tänään tätä tee, niin sit mä en enää koskaan yhtään mitään mun kanavalle. Ei tuk tapahtuu. Tuli muuten mieleen, että kertokaa mulle kommenteissa, jos te haluatte, että mä tein oman Discord-kanavan. Hit the Road. Niin, se oli tää Soratie-niminen iranilainen elokuva. Se oli hyvä. Musta tuntuu, että mä en ole ajatellut sitäkään niinku tässä kuukauden aikana. Mut mä muistan, että siinä oli jotain niinku tosi silleen... Muistan, että kun mä kirjoitin siinä sitä, niin sitten mä huomasin, miten vahvan vaikutuksen se oli tehnyt muhun. Mutta nyt mä en enää muista sitä. Eli käykää katsoa mulla arvostelu siitä Soratiestä. Mikähän siinä oli? Siis mä muistan, että se oli semmoisia tosi kauniit visuaalisia kohtauksia. Siinä oli se, että siinä ei oikein kerrota, että minkä takia se isoveli on lähdössä pois. Siinä oli kaunista just sitä perheen kuvausta, sen mä muistan. Ja kerrottiin just sen lapsen, pienen pojan niin kuin vähän silmin sitä, että miten hämmentävää se kaikki on. Ja joo, muistaakseni hyvin voimakas Soratie. Sitten Northman, tää Robert Eggersin uusi elokuva. Erittäin, erittäin hyvä kyllä, pieni pettymys kuitenkin, koska niinku, siinä on niinku taas huikeita omituisia asioita, huikeita toimintaa, huikeita kamera-ajoja, mutta sitten myös siitä osittain tarina oli välillä vähän liian geneerinen, että siinä ei ollut panostettu esimerkiksi dialogiin niin paljon, ja siis siinä, että siis sehän niinku, tämä elokuvahan perustuu tällaisiin tanskalaisiin vanhoihin taruihin Hamletista, josta myöhemmin luultavasti Shakespeare inspiroitui ja keksi Hamletin. Ja Hamlet huomaa, että se on vaan H siirretty sieltä Hamletin lopusta siihen eteen saatu Hamlet. Mutta siinä siis ei ole mitään väärää, koska niin kertoo tämmöinen perinteinen kossutarina. Mutta sitten niin se on tärkeää, että miten se kerrotaan. Ja tässä on semmoisia hetkiä, joissa se dialogi on jotenkin tosi puuduttavaa. Ja Anya Taylor-Joy ja sitten Alexander Skarsgårdin, niin kemia ei ole tarpeeksi hyvä. Mä olisin halunnut enemmän sellaista niin kuin romantiikkaa ja himoa heidän välilleen, että se olisi tullut niin kuin,
koska siinä on niinku esim. Väkivaltakohtaukset on niin voimakkaita, ja sitten siinä on niinku niin tällaisia niinku friikkejä kohtauksia, kun siihen tulee joku näkö, ja porukka niinku esittää siellä koiria, alkaa ulvomaan kuuta ja tällä lailla. Mutta sitten niinku tämä romanttinen niinku sivujuoni on niin pliisu ja niin voimaton, että mä olisin kaivannut, että sekin olisi ollut sellainen, niinku tosi sellainen, että nämä kaksi niinku ihmistä ei voi pitää näppejä irti toisissaan, ja ne on niinku silleen... Elikkä sanotaan näin, että Northman erittäin hyvä, mutta ei, ei ihan niinku silleen niinku siellä, missä mä olisin halunnut olla. Tai en olisi halunnut olla, vaan missä sen niinku ehkä pitäisi olla sillä niinku sen ihan omillakin säännöillä. Et tietenkin eihän niinku elokuvatehtoa miellyttää mun halujani, vaan täyttää ne omat niinku tavoitteensa. Ja musta tuntui, niinku, että kun se päätät tehdä romanttisen juonen, niin tee romanttinen juoni, ja kun sä päästät tehdä tämmöisen elokuvan, joka iskee täysillä ja kuvaa, niin kuin miten ällöttävää elämä oli siinä 900-luvulla, niin tee se kaikki täysillä. Ja sitä romanttikaa tai sitä seksiä ei siinä ollut täysillä mun mielestä. Ja se jäi niin kuin vähän kaivertamaan ja hidasti sitä elokuvaa. Mutta siis ehdottomasti siis edelleen on suuri Robert Eggersin fani, ja odotan innolla, että mä saan ton hyllyyn ja tällä lailla. Ja siitäkin löytyy arvostelu kanavalta, kuten löytyy myös Busterin maailmasta. Hyvä kakataspori päästä, Buster. Siinä on semmoinen tunnusbiisi siinä leffassa. Se siis perustuu johonkin tanskalaiseen lastenkirjaan samalta nimeltä Busterin maailma. Ja siinä on semmoinen Buster-niminen pieni taikuripoika. Ja siis se oli ihan herttäinen niin kuin tämmöinen lastenleffa. Ei samalla lailla niin puistattanut katsoa sitä, kun oli sen etsivä toimistohenkkäät Kivimutkan kautta. Voi olla, että se kieli vaikuttaa siihen mulla, että mulla on vielä ehkä totuttelemista siihen suomalaisten lasten elokuvien tyyliin. Mutta Busterin maailma oli oikeasti aika herttäinen. Ja sen mä muistan, että siinä vitutti se, että siinä oli jotain semmoisia niin tosi vanhanaikaisia niin kuin sellaisia. Esimerkiksi se, että se naapurin vanha pappa... Niin käski Busteria, että joo, sun pitää niinku vaan pussata sitä yhtä tyttöä ja tällä lailla. Sillä, että oot koskaan kuullut niinku tällaisesta luvan kysymisestä, suostumuksesta, sanooko mitään? Mutta niinku, muistan, että siinä oli tosi herttäisiäkin juttuja ja sellaista niinku, elämän tärkeiden asioiden prioritoimista. Ja siinä oli niinku Busterilla ja sen siskolla oli tosi kiva tämmöinen suhde. Ja... Buster itse oli niin kuin jotenkin tosi semmoinen hellyttävä lapsihahmo, että se oli ihan kiva, että joo. Sitten jotain ihan erilaista tuli katsottua samana päivänä. Mun elokuvaryhmässä katsottiin Taksikuski. Oh, Martin Scorseseen leffa. Vitsi, se on hyvä. Olisiko Scorseseen paras jopa, koska se on niin intensiivinen. Robert De Niro on niin hyvä siinä. Siitä on arvostellut mun kanavalla jo, mutta... Vaikea kuvitella, että mä osaisin tällaisena harrastelijakriitikkona tehdä oikeutta sille, miten niin kuin, pureva elokuva se on, se, miten hyvin se niin kuin, pääsee tällaisen niin kuin, syrjäytyvän ihmisen mielenmaisemaan, ja kun tietää, että se perustuu sille, tämän kirjoittaja Schneiderin, en muista äkkiseltä etunimeä, mutta niin sen omiin pelkoihin siitä, millaiseksi se itse pelkäsi tulevansa, niin siinä antaa sellaisen jotenkin niinku ihan erilaisen niinku semmoisen realismin siihen, ehkä semmoisen inhorealismin, mutta samaan aikaan se myös on sitä niinku unen ja valveilla olevan väli, ja siinä on semmoinen tosi mielenkiintoinen se musiikki, ja Taksikuski on niin hyvä, mä puhun siitä, niin tekee mieli katsoa se uudestaan, siis suosittelen kyllä niinku katsomaan sen, se on rankka, se on väkivaltainen, se päähenkilö on niinku paskiainen ja se on koko idea, ja siis niinku, jos ette tiedä, niin siis muutama vuosi sen jälkeen niin yksi ihminen hän pimahti ja se elokuva tavallaan triggeröi ja se yritti murhata tuon, oliko se Nixonin, jonkun Amerikan presidentin kuitenkin, ja niinku, ei se tietenkään tämän elokuvan syy ole, se on absurdia, mutta niinku vitu intensiivinen leffa, siis Taksikuski, Taxi Driver vuodelta 76, Martin Scorsese, Robert De Niro pääosassa. Sitten päästiin katsomaan uutta Nick Cage-leffaa, The Unbearable Weight of
Massive Talent, eli suunnattoman lahjakkaakuuden sietämätön taakka. Upea nimi, kuvastaa. Tämä elokuva näyttää erittäin hyvin sen, että Nicolas Cage tietää, kuka hän on. Hän on täysin mukana siinä omassa myytissään ja tietää, että hänen niinku tyylinsä on absurdi. Hän on nimennyt sen uusshamanistiseksi näyttelyksi, missä hän niinku, menee aivan sen hahmon pauloihin aina. Tämä siis leffa kertoo siitä, että Nicolas Cage esittää siinä itseään ja hänellä on semmoinen ongelma, että hän yrittää saada rooleja, mutta samaan aikaan hänellä on paljon velkoja, pitäisi saada, mutta sitten hän innostuu aina liikaa, eikä saa niitä rooleja, ja sitten samaan aikaan hän vieraantuu niinku tyttärestään pikkuhiljaa, ja sitten tulee tämmöinen tilaisuus, että joku tämmöinen rikas mies Mallorcalla haluaa niin palkata Nicolas Cagein synttäreilleen esiintymään, ja sitten Nicolas Cage on, okei, kai mun on pakko mennä, ja Pedro Pascal esittää tätä synttärisankaria, ja niistä tuleekin yhtäkkiä niinku parhaat ystävykset, mutta sitten siinä on se ongelma, että tämä Pascalin hahmo saattaa olla asekauppias, ja sitten Seija tulee paikalle ja laittaa Nicolas Cagein vakoilemaan tätä, vitsit, kun mä vaan ajattelin, niin tulee hyvä fiilis. Tää on tosi hyvä leffa. Ei ehkä ihan niin kuin hyvä, kun mä olisin halunnut tai jotain. Mä odotukset oli ehkä vähän liian korkealla tai jotain. Mä oon jostain syystä antanut tälle vaan 4 tähteä. Et joku siinä jäi kuitenkin puuttumaan. Olisiko ollut se, että kun se loppuun kohteen menee vähän semmoiseen toiminta-elokuvan suuntaan, niin se ei enää tunnu yhtä silleen absurdilta ja ironisesti. Ja niin kuin, mutta siis se on vaan niinku hyvä tämmönen, jos sä tykkäät Nicolas Cagesta, niin sulla on pakko nähdä tää elokuva. The Unbearable Weight of Massive Talent, aivan varmasti tulee ostamaan tuon Blu-rayn, ja iso suositus. Doctor Strange 2016, pitihän se katsoa ennen kuin sitä uutta lähti katsomaan. Me tehtiin siitä Marvel Podcast Suomeen arvostelu, Mikä Homma Podcastin Allun kanssa, kiitos hänelle, hän oli aivan loistava vieras, saatiin hyviä keskusteluja aikaan siellä kolmisteen, Allu, minä ja Leffahullu Nikke. Marvel Podcast Suomessa. Doctor Strange, mä oon MCU-fani, mä tykkään MCU-leffoista, mitä muuten voi sanoa. Siinä on niinku todella toimiva tällainen niinku origintarina tohtori Oudolle, Doctor Strangeille, Benedict Cumberbatch ja muut kaikki tekee todella vahvoja suorituksia. Heikompia puolella siinä on se pahis, joka on niinku, vaikka Mads Mikkelsen tekee tosi hyvän suorituksen, niin sillä ei ole juuri minkäänlaista niinku taustatarinaa tai tällaista, niin kuin, se on aika heikkoa siinä mielessä, ja sitten mikäs muu mua häiritsi siinä elokuvassa. Ei nyt tuu mieleen äkkiseltään. No, mä en tykännyt siitä, että siinä niin implikoidaan, että akupunktio ja tällaiset niin kuin huuhaa tieteet olisi niin kuin jotakin valideja. Mutta sitten taas niin kuin korkeammalla tasolla se elokuvan opetus siitä, että kaikki ei ole aina tästä valkoisen miehen perspektiivistä kiinni, niin se oli mun mielestä tosi arvokasta siinä, että kiikun kaakun, mutta siis niinku kokonaisuudessa Doctor Strange, tosi hyvä leffa, upean näköinen. Ja sit mä näin tähän mennessä tämän vuoden parhaimman elokuvan, Everything, Everywhere, All at Once. Mä nyt sanon jälleen kerran, että herran jessas, kattokaa se elokuva, jos vaan saatte tilaisuuden. Pyörii vielä teatterissa, menkää katsomaan Everything, Everywhere, All at Once. Michelle Yeoh on aivan loistoa. Ki Hui Kwan tekee paluun. Hän siis esitti aikanaan Tuomion temppelissä Indiana Jones-leffassa tätä Short Roundia ja Arkajaloissa eli Goonisissa tätä dataa. Ja hän on aivan huikea tässä elokuvassa. Tämä on siis tämmöinen niin kuin multiversumielokuva, mutta silti se jotenkin on niin maalaheinen ja kertoo perheestä ja äidin suhteesta tyttäreensä ja muuhun perheeseensä. Ja se on jotenkin niin, kuin niin se on niin kuin sitä on verrattu Matrixiin, koska siinä on niin siistejä toimintakohtauksia, tämä skifi-elementti on siinä niin hyvin käytetty. Se on samaan aikaan super absurdi, mutta sitten samaan aikaan se sykkii se sydän siellä niin vahvasti. Ja siis niin kuin siinä lopussa mä muistan, että mä niin kuin itkin ja nauroin suunnilleen niin kuin tunteesta toiseen pompin. Ja silti silleen, että ne kaikki oli vilpitöntä, eikä se tuntunut liialliselta. Siis tää oli aivan huikea elämys, ja mä en malta odottaa, että mä näen sen uudelleen. Everything, Everywhere, All at Once.
Sitten viimeinen elokuva, jonka mä näin viime kuussa, oli Rocky. Joo, mitä Rockista voikaan sanoa, mitä mä en esim. Mun arvostelussa olisi sanonut. Huikea elokuva. Syyssäkin klassikko. Se oli semmoinen ensimmäinen elokuva lukiossa, että kun mä halusin alkaa laajentaa vihdoin mun elokuvaa, mä kun katsoin muutakin kuin pelkkää supersankarileffoja, niin Rocky oli sellainen, että lähdin siitä liikkeelle, se räjäytti mun mielen silloin. Nyt kun mä katsoin sen uudestaan, niin edelleen niin kuin huikea tällainen, huikea vahva niin kuin tämmöinen hahmokuvaus ja performanssit todella niin kuin elämää suurempia ja se, miten se peilaa tavallaan sitä Stallonen omaa niin kuin matkaa Hollywoodissa, mitä hänkin oli niin kuin, aivan niin kuin köyhyyden keskellä tämmöinen nobody, ja sitten niin kuin hän sai tilaisuuden tehdä tämän Rocky-elokuvan, ja tämä elokuva on niin kuin se, mikä Rockille hahmolle on se ohtelu Apollo Creedia vastaan, ja se on niin kuin, Rocky on vaan ihan törkeä hyvä elokuva, tekee alkaa mieli katsoa ne jatko-osatkin taas, ja mulla alkaa tässä vatsaa vääntää, joten mulla onneksi tämä kuukausi oli tässä, ja mä voin sanoa, että muistakaa painaa peukkua YouTubessa, tää on myös luultavasti ainakin Spotifyssa tää jakso kyllä. Muistakaa tilaa nappia, kelloa, muistakaa käydä leffamedia.fi-sivulla, Marvel Podcast Suomi tsekatkaa. Kertokaa, jos mun pitäisi laittaa oma Discord-servu pystyyn, että onko se semmonen, mitä ihmiset tarvitsisi, että olisi sellainenkin paikka, missä jutellaan vähän leffoista ja muusta tällaisesta. Mulla on myös se Facebook-ryhmä nykyään, Kuvakarjun kuvakaverit, mutta siellä nyt ei ole hirveästi näyttänyt olevan tungosta, mutta se on olemassa. Ja mitäs muuta, en mä tiedä. Pitäisi varmaan keksiä jotain arvosteltavaa, mutta se Obi-Wan tulee pian, niin eiköhän me siitä sitten keksitä. Ja katsotaan, jos mä saan jossain katsottua jotain, joka inspaa. Tai jos mä vihdoinkin alkaisin taas heräämään niihin presseihin. Mutta hei, eikä siinä. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.